kohta vuorossa. Mama. Hands up! Herregud ja jättekullasjollase. Welcome to Kääriä IKELI live session. Do we have good party, good Vantaa party? Everyone come with me. Vantaa party, I like it. On kuulkaa sellainen homma, että se on 8 minuuttia ja vantaalainen pärähtää pankkiin ja silloin kaikkia vaaditaan laittaa sitä play-nappia niin perkeleesti, että saadaan niin sanotusti se top 1 sinne ja saadaan se Vantaa sinne maailman kartalle. Mistäs täällä on jengi? Mistäs päin jengi on, Jostain te varmaan ootte, en tiedä mistä ootte, mutta jostain ootte. Welcome everybody. This is Kääriä from Finland. Right now I'm in Tallinn. Beautiful Estonia place. Tomorrow is Joost Klein, Joost Klein, Tommy Cash concert. Come there. I will be there. I play maybe 2 songs, maybe 3. Never know. And everybody here who from Ato country, next song come next night. And I hope everybody put on play. Play that song many times. I need you. Minä tarvitsen teitä. Toisin sanoen, meinaa. Yes. I coming America. Yes, I come America next year. Colorado, very nice. Red Rocks. Beautiful place, and maybe we play more gigs. And Colorado gig is like my own gig. I play full show. Yes. Many songs, not only 2 or 1. Full song, yes. And next year I hope Europe tour. I hope. Let's see. I don't know. Come to Spain. I hope. Onko Suomi paikalla? Finnish people here. Not. Are you? Are you Finnish people here? Finland. Come to Romania. Next year I hope I come. I think I come. I come very soon. Romania then. Next year, maybe. I do my best. I have best guys. They do their best. And Traffic Erika, I come America next year. America, USA, I come. One gig there, Colorado. Very nice, very beautiful. So 5 minuuttia ja sitten vantaalainen niin sanotusti pyyhkäsee mantereen, pyyhkäsee koko Suomen halki, koko maailman halki ja kaikki tietää mikä Vantaa on. Ja kaikki tietää mistä vittu Kääriä on. Now in Tallinn, yes. Se on Tallinn, beautiful place. Tomorrow Tommy gig, no gigs. Beautiful arena show. Who comes tomorrow? Tommy Cash concert. Is here somebody who comes? Maybe yes, maybe not. Maybe yes. Can you say hi Salma? Hi Salma. I love you too. Nobody not come tomorrow. Very nice. Slovenia, Ireland. No any Finnish people. Only international people. Ato country. Very nice. Yes, Armenia, I promise I come. Terveisiä Artulle. Missä Arttu? Arttu perkele. Kova kaveri. Ihkommen. Handere seidara furarara. Pidätkö Erika Wigman? Pidän Erika, kiva tyyppi. Joo, kohta tulee sellainen bangeri ja teitä on nyt siellä jonkun verran, niin jokainen kuuntelee. Everybody have to listen. Häriä voi painua niin sanotusti sinne syvälle maa-aukkoon, mistä on vähän niin kuin tullutkin meinaa. Ja se on Vantaa maailmankartalla. Se on varmaan, jos joku on varma. Jos se ei ole varmaa, niin sit se ei ole varmaa. Meinaa. Että Bulgaria.
Mexico. Where are you from, guys? Tell me. Put your city, put your country. I wait you. Me Tarzan Eugene. Tän paikan kaunein. Hai, että. Kyllä se on semmonen homma, että tänään on tehty Tallinnassa sellaista hittiä, että ei ennen ole ollut. Live Samperi. Tuleeko Hääriä live? En ole nähnyt suokaan pitkään aikaa. Missä sä oot? Pyydä, kutsu, tee jotain. Haaria. I wait you, Haaria here. Haaria. Where is Haaria? Where is Haaria? Where is Haaria? Haaria, beautiful man, how are you doing? Yes, Vanta, yes, you know what you do. Beautiful man, not the... Oh! Who is that? Haaria, can you do this? I like you. Welcome everybody. This is Kääri and Hääriä. No 2 minuuttia ja jokainen painaa sitä playtä. 2 minutes and everybody put to play. Vantaalainen perkele se laitetaan maailmalle isosti. Ja visusti hoi. Nyt voi ottaa sen tingon pois pikkuhiljaa kyllä. Äijä tingo päällä painaa. Mitäs Härtsälle kuuluu? Mitä Härtsä menee siellä? Onko Vantaalla hää? Onks nää Vantaalla hää? Hyvä. Vantaan gängi hää? Let's go. 1 minute. And everybody put to play. Everybody. Jos käytännössä meitä on 5000 ihmistä, ei 5000, kun 1000 ihmistä täältä ja kaikki pystyy se 10 striimiä, niin saadaan jopa 10 000 striimiä. Everybody, you can play 10 times the song, next song, coming soon. Maybe it's there right now, I don't know, maybe yes, maybe no. Hääriällä on oma semmonen kieli. Hääriäs have own language. Own language. RIP ei oo Spotifys. Where is the song? Unohtiko levyyhtiö ja labeli laittaa se sinne? Voi perkulema arva sitä homma. Aina sama homma. Pitäisköhän avata ihan Vantaan kakku? Täällä olisi Vantaan kakkua tarjolla. Kuka tulee syömään? Osoite on jonkinlainen. Tere tulemassa Tälling. Maistetaan. Tuokko mulle Soni Petteriset semmosen jonkun haarukan ja lusikan, niin maistetaan oikein voiton kunniaksi. Tää on ihan varma homma, että nyt lähtee. Oho, bokserit jalassa meinaa. Huppista kekki. Huppista. Puukko. Veitsi. Ja tehdään makutsekki meinaa. Makutsekki tehdään tästä nyt vaan ihan pikkasen. Ei mitään kuule. Kyllä se voitolta maistuu. Kyllä se voi. Mitä helvettiä se teet? Hääriä, what the fuck you doing? Oh my god. You dirty man. You dirty. You fagro. Oh my fucking god. Hääriä. No niin, onks biisi ulkona vai ei oo? Menkää kuuntele, menkää pois tätä livestä, menkää kuuntele, menkää pois! Hääriä, laitas kerran se, pysty kuuntelemaan sitä biisiä, et sä pysty. On paha, ei et sä kuule mitään. Oi, everybody, song is out. New song. Go to Spotify, Vantaalainen, place the put on place. Yes. Very nice.
Cakeman. Cakeman. Vantaa. Hetki vielä ollaan tässä. Kaikki kuuntelee nyt. 0 striimiä tullut, 0 stream. Everybody now, play. No niin, Häri, tee jotain, viihdytä ihmisiä. No niin. Se on päivä hetkestä. Tai tää päivä hetkestä. Kaunista. Itiksi mun killan kava, aina rusata asti merisita. Talvikurila. Hotelli Vantaalla jorataan, mennään junalla Korsoon ja tapellaan. No niin, menkäähän sinne helvetin Spotify ja play. One stream, first stream is here. Ai jumalauta, se on Vantaan juhlat. Vantaa voi hyvin. Ai jumalauta, kiitos ihmiset rakkaat. Kiitos, thank you. Kiitos, thank you everyone who listened to my song, new song. I hope you like it. Play that many times. Let's go! Come on! Mä oon vantaalainen. Vantaa number one. Oha siinä nimesäkin number one. Vaikka on kiertänyt maailman, on Tiksin raitti mun reeperpan. Ai. Oh, sekin on bokserit jalassa siellä. Kodissa on vaan maalainen, koska mä oon vantaalainen. Everybody play the song, play all day. Koko päivän. Mä luotan suomalaiset ja norjalaiset ja kaiken maalaiset, mä luotan teihin, että te soitatte sitä, olitte sitten Kouvolasta tai missä tahansa kotoisin, niin sehän lähtee. Come on! Se on Vanta, se ottaa, se antaa. Jos sä muutat muualle, sulle ei oo sekään antaa. Vanta, ottaa, antaa. Nyt karttuunissa voi ottaa. Kamba! One, two, three, four, five, six, seven. Thank you. All right. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Kiitos kaikille. I love you. See you next live. Instagram live. Yes, I love you. Oho, röyhtäisykin tuli. No niin, ei mitään. Kiitos Erralle. Nähdään taas. Vises. Oli sen verran kova biisi, että pääsi perkele henkikin sieltä. No niin, kiitos. Muistakaa, vantaalainen, koko vitun viikonloppu. Soittakaa sitä. Let's go!